Äläs nyt Jenni viitsi. Me ollaan vaan vähän väsyneitä. Kauhistuttava ajatus. Nyt se alkaa synkkää. Ja hyvää tulloo. Ai niinkö? Joo, totta kai. Mitäs sä nyt oikein höpsit, rakas? Pitkästä aikaa valkosipulia. Ja kun kuvittelin, että susta olisi oikein kivakin tavata omaa rakasta veljes pitkästä aikaa. Housut ja kengät pois. Kiitos kun muistutit mua. Karvanen. Mitä sä haluat musta? Mihin me ollaan menossa? Tajutko sä, miten säälittävältä sä kuulostat? Kiva. Turpa kiinni, Sönkkö. Sehän meni aika hyvin, Sönkkö. Niin. Mitä helkkaria? Persuksiin.